Kehitysvammaisuus on tämmöinen kattokäsite, jonka alla on paljon tällaisia lääketieteellisiä diagnoosia, mutta tavallaan yleisesti ottaen kysymys on jonkinlaisesta kehityksen häiriöstä tai viivästymistä. Näin lyhyesti sanottuna. Ja se on tietysti niin kuin verrattavissa siihen muihin kansalaisiin. Ja sanotaan, että viimeisen 100 vuoden aikana kehitysvammaiseksi määriteltyjen ihmisten kansalaisuusasema on erityisesti 60-luvulta lähtien parantunut, siis koko maailmaa ajatellen. Varmasti se, että tämä vammaisuuden ilmiö on kytketty erityisesti USA:ssa niin alkaen 50-luvun puolivälistä ihmisoikeuskysymyksiin. Ja sen jälkeen nimenomaan tällaisten marginaaliryhmien asemaan on kiinnitetty myös huomiota niin kuin valtioiden sosiaaliturvapolitiikassa ja kansalaisuusaseman kohentamisessa, mutta sanotaan nyt, että vasta ehkä viimeisenä 15 vuotena myös tämä ihmisoikeuskysymys on noussut niin kuin keskiöön ja on tällä hetkellä aika merkittävä ajatussuuntaus tässä. No, kehitysvammahuollon osalta korostuu tietenkin se, että esimerkiksi Suomessa on tämä laitosten lakkauttaminen käynnissä. Sen pitäisi tapahtua vuoteen 2020 mennessä, mutta siinä on tiettyjä ongelmia edelleen olemassa. Joka tapauksessa myös lainsäädännössä on tapahtumassa semmoista muutosta vähän joka puolella, että erityislaeista pitäisi luopua tai niitä pitäisi joka tapauksessa vähentää, että yleislait pitäisi kattaa myös vammaiset ihmiset. Tässä niin kuin liikutaan mielikuvien tasolla paljon, että tällä esimerkiksi kehitysvammaisuutta on pidetty tai kehitysvammaisia ihmisiä sellaisina, että he ovat aina iloisia, haluavat toimia ryhmässä ja haluavat rutiineita ja ohjattua yhteistoimintaa. Nämä on tämmöisiä aika syvälle juurtuneita mielikuvia, joita nyt ainakin palvelujärjestelmän taholla pyritään vähentämään ja nimenomaan kehittämään yksilökeskeisempiä palvelumuotoja. Kyllä, varmaan tulee, että Timo Saloviita on muun muassa esittänyt, että kehitysvammaisuus on jonkunlainen hallinnollinen kategoria. Eli tavallaan kehitysvamman diagnoosilla saa tiettyjä palveluita, jos näitä palveluita ei muuten saa. Jolloin se tarkoittaa siis sitä, että kehitysvammaisuus on se, kuten äsken aloitimme, kattokäsite, mutta yksilötasolla siinä on paljon variaatioita ja eri suunnista tulevia kysymyksiä, jolloin emme voi ajatella niin, että kehitysvammaisuus olisi enää niin kuin muuten kuin tässä hallinnon puolella se toimiva käsite. Se on järjestelmäkeskeinen käsite. Tämä on hyvin iso muutos. Ensinnäkin Suomessa on rakennettu 60-70-luvuilla iso tällainen laitos, kehitysvammalaitosten verkosto. Ja tämä nykyinen muutos, että laitokset lakkautetaan, edellyttää niin kuin tämän
palveluiden käytännön tason totaalista muutosta, eli yksilöllisempiä asumisratkaisuja ja sitten myös työntekijöiden ammatillisen identiteetin, työkäytäntöjen ja tavallaan sen osaamistasonkin tai osaamisen suunnanmuutosta. Eli tavallaan emme voi enää ajatella, niin kuin, että esimerkiksi kehitysvammaisten asumispalveluissa olisi henkilökunnalla sairaalamaiset työvuorot. Tätä vielä on monessa paikassa, mutta ennen pitkään tästä joudutaan esimerkiksi luopumaan. Toinen asia on sitten tämä työelämäkysymys kehitysvammaisten osalta. Tämä niin kuin työkeskuksissa tehtävä työ ja avotyö ovat niin kuin sellaisia, jotka niin kuin muuttuvat. Jos jollakin tavalla palkkatyösuhteiseksi. Ja tässä on viime vuosina tehty paljon Suomessa töitä. Tässä on oikeastaan noin niin kuin tutkijan näkökulmasta kaksi lohkoa tässä keskustelussa. Toinen lohko on tämä ideologinen keskustelu, eli se, että miksi kehitysvammainen ei voisi olla samalla tavalla yhdenvertainen kansalainen kuin kuka muu hyvänsä. Ja tämän kautta tulee sitten näitä käytännön kysymyksiä. Eli juuri tämä työelämäkysymys, palkkatyö ja sitten tämä asumisen kysymys. Nämä on ne kaksi keskeistä. Mutta sitten niin kuin tähän kolmanneksi käytännön tasolla kytkeytyy, että miten palvelujärjestelmä oikeasti pystyy vastaamaan tähän kehitysvammaisten kansalaisuusaseman haasteeseen.